linjatuomari Tiina Saarimäki, testipäivä täällä Vierumäellä. Missä kunnossa lähdetään uuteen kauteen? No ihan ok kunnossa. Kesällä on pidetty kuntoa yllä ja välillä vähän treenattu vähän enemmän ja sitten välillä vähän lomailtu. Mites tärkeä asia fyysinen kunto on tuomarille? Todella tärkeä, siis oikeastaan erittäin tärkeä asia. Eli meidän täytyy olla 60 minuuttia siellä kentällä, ei päästä kertaakaan vaihtoon, niin se koko 60 minuuttia täytyy olla fokus. Ja se, että se fokus pysyy, niin se vaatii hyvää fyysistä kuntoa. Miten harjoittelet kausien välissä? Lenkkeilyä, salilla käymistä, kaikkia loikkia, rappusia ja tietenkin rullaluistelu, pyöräily, kaikki tämmöinen. Ihan niin kuin muuten, miten, jos pelaisin jääkiekkoa, niin miten harjoittelisi. Millainen merkitys tämmöisillä testipäivillä on kausien vaihtoessa? No iso merkitys. Nämä on ennen kaikkea itselle nämä testit. Näkee, missä kunnossa on, missä on parannettavaa, kehitettävää. Ja myös nämä erotuomarin valmentajat näkee, missä kunnossa ollaan ja mitä pelejä meille voi antaa. Niin, sarjatauko kestää semmoisen 5 kuukautta. Minkälainen merkitys sillä on uran jaksamisen kannalta? Silloin todella iso merkitys, että on 5 kuukautta sitä taukoa, jotta ehtii palautua siitä edellisestä kaudesta, ehtii tekemään fysiikkareenejä hyvin ja muutenkin henkisesti valmistautua siihen uuteen kauteen sen palautumisen jälkeen. Tänään ja huomenna täällä Vierumäellä paitsi testataan, myös käydään läpi esimerkiksi sääntöasioita. Minkälainen merkitys tämmöisellä kauden starttipalaverilla on? Silloin suuri merkitys, sillä käydään uudet seuraavan kauden säännöt läpi. Tietenkin kerrataan sitten vanhojakin sääntöjä. Meillä on huomenna sitten sääntökoe, niin siinä nähdään, että missä se kaikkein sääntötuntemus on. Mitkä on sinun tavoitteet alkavalla kaudella? Toivon tietysti haastavia pelejä. Ne on oikeastaan tuolla nuorten SM-liigassa ja Suomisarjan peleissä. Ja sen lisäksi tietysti naisten MM-kisat kiinnostaa kansainvälisellä puolella. Sinulla on takanas vahva pelaajaura. Voitit SM-mitaleita ja naisleijonissakin MM-pronssia. Minkälainen merkitys pelaajataustallasi on erotuomariuran kannalta? No silloin valtava suuri merkitys. Luistelutaito on jo valmiiksi hallussa. Siihen ei tarvitse ollenkaan keskittyä kentällä. Mutta sen lisäksi sitten sääntöjä on tullut opeteltua pelaajanakin jonkun verran, kun on sen verran jäähypenkkiä kuluttanut. Toki se yleensä tarkoittaa sitä, että silloin ne ei ole hallussa, niin tämä tuomariura olisi ehkä kannattanut vähän aikaisemmin aloittaa, vaikka pelaajaura ohella. Niin, ura jääkiekko tuomarina, milläs perusteella suosittelisit tätä vaihtoehtoa heille, jotka on tällä hetkellä lopettelemassa pelaajauraansa? No ehdottomasti nyt on mahdollisuus saada vähän lisätienistiä, ja kun se luistelutaito on siellä jo olemassa, niin ja sääntötuntemusta jonkun verran, niin ehdottomasti tähän mukaan. Meillä on uusi joukkue, 3 tai 4 siellä kentällä aina mukana. Eli joukkueurheilu ei sinänsä häviä mihinkään. Ja haastavat pelit, näet edelleen pelin parhailta paikoilta. Ja jatkuva kehittymisen mahdollisuus.